moi, heippa kaikille. Tiistaita tässä aletaan viettää, tai puolethan ovat viettäneet jo aika pitkään sitä. Pari tuntia tässä on niin, joo. Meillä on täällä alkuvastaisuuskisa ja meillä on täällä huipputoimittaja ja kuvataiteilija Raakel Liekki. Moi. Moi, moi, moi. Joo. Ja oikeasti se tuli ainakin niin kuin mulle ja varmaan monelle muulle tunnetuksi silloin siinä Hurttestara. Niin joo, niin se Nelosen TV-ohjelma, jossa koulutin löytökoira. Mä menisin päästä kans siihen ohjelmaan, mutta se oli kuulemma tarpeeksi koiria löydetty. No mähän otin siitä koiran, että niin. Onneksi et tullut, saattaisit olla mulla talutuspaikassa. Niin. Aa, aivan. Syödä joo. Nappuloita. Mutta tähän jälkeen älä liikaa puhu, Esko on aina haaveillut tollasesta, että ole jollain talutuspannassa ja saada syödä nappuloita. Ja Raakel on myöskin sitten täällä Suomi-popilla Artun kanssa. Kyllä, tosi, iltapäivässä. Niin, tosi hienoa, että tulit. Sitten sulla on, mun on pakko sanoa tästä sun kuvataidehommasta, että sulla on ollut paljon näyttelyitä ja sitten elokuussa tulee taas uusi näyttely. Kyllä, elokuussa on sitten seuraava. Joo, ja seuraava kilpailija on sitten semmoinen, joka on myös ostanut aikoinaan Raakelin työn. Joo, kyllä. Kuulin äsken, joo. Joo, ei tunnettu siis millään lailla, mutta tämä siis omissa rajallisissa puitteissani harrastan kuvataiteen keräilyä sen takia, että en sen takia, että mä keräin jotain asiaa, vaan sen takia, että mä pidän. Jännehän kerää taideteoksia ja hometaloja. Joo. Lopultahan ne on molemmat homeessa. Loppuviimeksi. Ja sitten siis, hintahan nousee sitten. Nousee, koska siinä on vähän spesiaalia, tulee kolmiulotteisia teoksia. Mutta siis mä tykkään niinku katsella mielenkiintoisia teoksia, ja Raakelin duunit on ollut aina. Niinku Mitä se esittää se sun Raakelin? Se ei ole vielä löytänyt sitä kulmaa. Jos mietitään ihan konkreettisesti, mitä se esittää, niin siinä kuvassa on henkilö. Mutta siinä on paljon erilaisia tasoja. Raakel on tehnyt muotokuvan sinusta. Ei. Jannelle se merkitys muuttuu, riippuu sitä, että kuinka kauan se on siellä paljussa lillunut. No, tämä oli nyt vitsi. No, pore allas. Sitten. Se on pore allas. Esko, moi, terve. Joo, moi, mä oon Eerikäisen Esko. Ja mäkin haluaisin olla kuvataiteilija, mutta... No miksi et sä kokeile? Sanotaan näin, että mä oon tehnyt yhden ehkä maailman parhaimmista taideteoksista. Victoria. Kyllä, 2,5-vuotias tytär. Et se on, mä ajattelin, että mä lopetan huipulla. Mutta siis harjoittelemista mä en koskaan lopeta. Että. Ja mä mietin tuolla sun tahdilla, niin älä sano, ei koskaan, niin, koska se voi olla aivan. Joskus, taidetta voi syntyä vahingossakin. Niin. Mistä sitä tietää, vaikka sulla olisi jossain taidetta? Oi herra isä. Se on todennäköisempää kuin epätodennäköistä. Joo, tosiaan. No niin. Ei tosiaankaan ole. Mutta tällaisten toiminnallisten veistosten tekeminen on tosi hankalaa. Mä oon yrittänyt tehdä sellaisia ja niin. Se ei ole niin helppoa kuin mitä voisi kuvitella. Että sinänsä mä ihailen edes kun sua taiteilijana, että oot saanut aikaan tällaisen veistoksen, joka sekä liikkuu että toimii. Eskolla on niin sanotusti vikkelä pensseli vai mitä? Vikkelä pensseli. Niin. No nyt kuitenkin tämäkin palo alkaa. Raakel kysyä, ole hyvä. Mä otan jokerin. Ihan totta. Kyllä. Ja lähdetäänkö kuvailemaan? Okei. Noniin. Nyt tulee taideteos, pojat. Noniin. Tämä puhekielen synonyymi tyhmälle on myös muutosta tuttu materiaali. No, puhekielessä sanotaan, että kyllä sä oot tyhmä, kyllä sä oot idiot, kyllä sä oot, et snaija, no se on siis suomisen olleista 40-luvulta. Hei, selviitsi, Jannu, et sä snaija, että hei. Sä oot täys pahvi. Siis huomaa, että Raakella kyllä se on niin hyvä suustaan, kun tuommoisia niin kauniita kysymyksiä käänteli sanakäänteen, niin. Mutta tämä on loppujen lopuksi aika yksinkertainen. Niin. Ja vastaus kuuluu, että pahvi. Mun sana tulee tässä ja vihje kuuluu näin. Okay. Kokonaisuudessaan tämä on oranssi. Sanan alussa on tididididi ja sanan lopussa on Mä kun ajattelin, että Maria Kekkonen osaa heittää nämä hyvät ja sitten Miss Fortuna, mutta kyllähän Janne alkaa menee tuohon samaan luokkaan. Tämä on joku ihan älytön. Oranssi vielä kaikille. Oranssi. Koristehiekkapurkki. Okei, joo. No ensimmäinen kokonaisuudessaan oranssi asia, joka mulle tuli mieleen, oli porkkana. Niin. Ja siinähän on lopussa toi kotkot, eli kana. Joo. Mä en ymmärrä sitä tididididididi siinä alussa. Niin. Porkka on porkkanan alussa, mutta silti mä sanon porkkana. Mä otan jokerin. Aa. Koska mä haluan päästä tienesten makuun. Okei. Okay. Näitä voi pitää jalassa sekä myöskin syödä. Siis jalkarätti, ei voi syödä rättiä ihminen.
jalassa voi tietysti olla jalkasieni, mutta ei niitä pidetä jalassa, mutta sieniä voi syödä. Mulle ei tule mitään muuta jalkaan liittyvää. Sieni. Ja sitten Esko. Minäkö? Niin, ole hyvä. Esko. No mä mietin, kun sä oot sitten Esko, että eikö Esko kysynyt? Mä ymmärrän nyt, kun mä oon laihduttanut, me ollaan niin samannäköisiä, jos katsoo vaan vatsa-aluetta. Sulle on noita tatsoja, hei. Niin. Sulla onkin kädet piilossa. Niin, anteeksi, mä tarkoitin Jannea. Ei se mitään. Kyllä meidät ennenkin. Me ollaan niin kuin kaksi marjaa, me usein sotketaan. Tavallisen kengänhän saplin söisin kultakuumeissa, mutta eihän niitä normaalisti syödä. Sekin oli lakua, joo, kuulemma oikeasti. Olisiko armeijassa, niin kuin, että on tohvelisankari? Mutta sekin on vohveli, mitä syödään, eikä tohveli. Säpset. Sipsi. Okei. Okay. Ole hyvä, Raakel. Mikä sun kysymys oli? Mun kysymyshän oli, että tämä puhekielen synonyymi tyhmälle on myös muutossa tarvittava materiaali. Tämä oli jokeri. Se oli pahvi. Mä tiesin oikein. Jes, mä tiesin pahvi. Myös oikein. Eli kaikki ties. Mä olen liian tietämään. Mutta kyllähän he miettivät tätä muuten. Joo, siis kauan. Mä laukasin saman tien. Niin. Mä aliarvioin teidät. Saman tien. Mä laukasin saman tien. Sä sait miettiä sen ajan, kun mä mietin ääneen. Totta. Niin hiljaa. Totta, joo. Eli mä en laulannutkaan saman tien. Voi. Kaksi, älä välitä. No mun sana oli, että tämä on kokonaisuudessaan oranssi ja sanan alussa on dyn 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 ja lopussa on kot. Ja oikea vastaus oli porkkana. Eli sana alussa on porkkana. Mä tiesin, mä tieskö? Tiesitkö? Onnen pyörä, Janne Porkka. Onnen pyörä. Ai hitto, kun mä olin ihan varma, että se on maailma. Kun mä kävin eilen Ikeassa, niin mä näin siellä semmoisen oranssit, että semmoiset niin kuin koriste, semmoinen hiekkapurkki. Joo. Niin mä näin sellaisen, niin mulla tuli jotenkin siitä mieleen. Sanoitko, mitä sä sanoisit? Koriste hiekkapurkki. Koriste hiekkapurkki. Kuka tuollaista voisi koskaan keksiä? Ajattelit sä, että Jannekin on just käynyt Ikeassa. No mä ajattelin, että sä käy siellä. No käy, mä annan välillä. Porkkana oli se porkka. Tää tuli siitä, että Janne Porkkahan on meidän Turun uusi maakuntareportteri. Kyllä. Porkkana oli ensimmäinen kokonaan oranssi asia, joka mulle tuli mieleen. Hei, Raakel siis ties. Raakel on tiennyt. Verhana. Jee, hyvä. Hyvä me. Hyvä me. Hyvä te. Onko se kiinnostunut tulee tuohon aamuun? Sitten Esko. Mun vihje oli tämä, ja mä sanoin, että näitä pidetään jalassa, mutta tätä voi myöskin syödä. Mä sanoin, että yksikössä, niin sämpylä. Ei kukaan ei tiennyt sitä. Sämpylä on jalassa. Mikä sämpylät? Ei sämpylät. Sämpylät. Joo. Sellaiset kengät. Niin. Raakel tietää, mutta sä et tiedä. Ne on siis? Miesten semmoiset kävelykengät, ne on semmoiset sämpylän muotoiset. Pikkasen sellaiset niin kookkaat pyöreähköt niin, tavallaan. Sämpylät. Mä veikkasin sientä, niin kuin jalkasieniä. Se olisi ollut hyvä. Mitä se Anne veikkasi? Sipsi. Sipsi. Et katso, sä pidät sipsit jalassa. Eikö ole niin kuin säpsit jalassa? Niin. Siis ainakin jos jossain, tiedätkö, on jotain siis armeijalokuvia missä. Minkälaisessa armeijassa sä oot Janne käynyt, kun siellä ollaan chapsit jalassa? Mä olin sivari. Olis tää jokeri? Oli, tää oli jokeri. Paljon tuli? -4 000. Ei kun 2 vaan. No menkö, tää menee Jannen piikkiin. Hetkinen. Ei kai Kataja voittanut. Oh, joo, eikä! Firman piikkiin! Janne, onneksi olkoon, Janne. No niin, hei, kiitos teille taas. Ja nyt sitten saat pitää viimeisen tunnin vapaa. Ohjelmat jatkuu ja mukavaa tiistain päivää. Moi. Moi. Moi.